Sí. ¡Ey, contra! Kyllä siis, se onnistuu! Me voidaan kusta peneestä pihalle! Tervetuloa Kesselin perälle viettämään perjantaita. Tänään ei kasata autoa, eikä yhtään mitään muutakaan. Tänään juodaan vittu kaljaa. Katsotaan mistä äijä löytyy, kun vetää tarpeeksi kaljaa ja viinaa. Kokeillaan saunuakin jossain vaiheessa, jos vain suinkin onnistuu. Mä en tiedä yhtään siitä, mut se nähdään. Vedetään tästä heti edes kolme. Kolme ja katsotaan mikä on meininki. Ään kolmesta vielä miksikään, tuu vittu neljäs heti putkeen. Että ne osuuko? Wuu, takkaan! Nälkäkään, että läijällä ei oo yhtään. Se ei tosin haittaa. No niin, rupee pikkuhiljaa menemättä kaljapäihin. Montakos me ollaan nyt juotu? En oo laskenut. Mutta ei se haittaa. Mutta tosiaan, televisiota tässä katsellaan ja... No niin, nyt rupeaa jo pikkuhiljaa vähän niinku kasetis heittämään. No niin, nyt voitais lähteä tästä ikään kuin helvettiin. Voi jumalauta! Nyt otan radio mukaan. Mä en tiedä yhtään siis mihin mä oon nyt menossa ja mitä mä oon niinku vittu tekemässä, mutta... Että radiojoukkoon, laitetaan radio tonne autoon. Musta tuntuu, että me käydään tuolla vajalla. Siellä on toi, vittu minne se Ignitioni on? Come on, löydy. Noni, nyt päälle. Niin käydään tosiaan hakemassa vajalta se koskenkorvapullo. Et saadaan kunnolla höpinää tötteröhön. Mees nyt sääradio siitä sivuun. Tää... No, mene pois siitä. Mistäs mä tonne nojaan? No niin, sieltä kuule vähän lisää Bischofenia ja... Tää käsijarrut veks heti kun löydetään se vitun vipu. Noin. Ykkönen päälle ja peruuttaa. Eihän tää mitään vaikeeta kännisajaa. Oho! Anteeksi! Anteeksi! Ei ollutkaan tarkoitus oikeesti tuon seinään osua, mutta... No joo, nyt tää rupee olemaan tää autolajaminen tällainen... Oho! Hoplaa! Mutta sehän on niin, että konemies ei kävele. Niin mennään täältä nyt ja haetaan se... Kosanteripullo. Oho! Vittuinen radio putos. Mistä se joi? Tosta nappulasta. Äijä pihalle autosta. Mä ajattelin vähän, että mentäis käymään Teimon kaupas. Mennään veneellä sinne. Ahaa, kusekki meinaa tulla. Vittu, päästetään tähän. Tää on jäsen nokkaan, no ne on vittu jees päästellä. Tää oikeastaan kustaa vittu tähän kylkeenkin. Tää on ihan paska auto. Jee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 
vaan driving mode päälle tosta ja... Ja laittaa toi ovi kiinni, vittu ettei muljahda joksikin ojarummuksi tuonne. Nonne. Sitten lähdetään Teimolle. Eikään toi käsijarru yrittää saada niinku veksi. Pitää vissiin. Oho! Hoppla! Tää on muuten oikeesti aika haastava ajaa. Jumalauta! Kauhean sladis! Pitää varmaan vaihtaa takakylki hiasehen. Voi vittu! Onneksi tää hiase ei vissiin voi oikein hajota muualta kuin tuulilasista. Jumalauta, katokaa, meillä on täällä keissi kaljaa.
No niin, panen käsijarru. Vittu, pitäisikö mä ottaa radio tonne laivalle muuten joukkoon? Vois ottaa. Saatais siellä vähän jorata. Noin. Panen se päälle. Mistä se lähtee päälle? En niinku mitään tietoa. Pysyhän nyt radio siinä. Pitääkö mun sitä nyt vähän sitten näyttää tuonne päin? Saanko sitä volyymia? Mistä sitä mä lähtöä päällä? Oho! No. Niin. No nyt! No niin, ja sitten panen sitä nyt potskihin ja... Laitetaan he... kosanteripullo tuolta. Ihan, minne se on? On tuolla. No mennään tosiaan kylillä vähän ryyppäämään. Oi. Se ei kyllä saa niinku mennä sit oikeesti hukkaan. Mä... Mitä tää vitu vene tekee tässä? Mistäs tää nyt sitten suostu lykkäämäänkään tää. Aha. No niin, lykkääs nyt se. Ei vittu, meidän pitää ottaa hiasen ja lykätä se sillä. Tästä ei muuten pakosta tuu mitään hyvää. No niin, että pitää juoda bisse. Ah, meillä on autokin vielä käynnissä. Ei se haittaa varmaan mitään. Ja ottaa nyt toi käppäri eka pois. No niin, ja sitten kokeillaan varovasti lykätä sitä laivaa. Laivaa tosiaan, vittu venettä. Kuinkahan vittu lujaa mä oon viimeksi tällä tullut tänne, kun tää on tähän jäänyt. Mun pitää varmaan oikeasti ottaa oikein vauhdin kanssa ja... Vittu, tää on oikeesti justiin niinku Känninen yrittää siihen oikeestikin jotakin vitun nerua. Oho! Terve! No nytkö tää saatana hias ja sitten jäi tänne vittu merenpohjaan. No. Toivottavasti se saadaan jollakin takas sieltä. Siellä on Kesselin urakointi, Peräjärvi, vittu keskellä merta. Miten vittu tää nyt näin meni? Mä en todellakaan tätä ihan näin suunnitellut meneväksi. No, meidän auto vittu yrittää tää työntää nyt sitten vain kylmän rauhallisesti vesille. No, tässä on varmaan oikeasti olemassa semmonen tietynlainen juttu, jotta minkä takia tätä venettä ei tarvitsisi saada jumalata vesille. Tää nyt jollakin lailla helvetti. Ui vittu, toivottavasti tuo viinapullo ei putoa. No niin, nyt on radiokin veteen pohjas. Se pitää kyllä käydä pelastaa sitä, että on muuten hevon vittuakaan se, että meillä on radioa. En oo kyllä veten alla koskaan juonut kaljaa, mutta kerta se on ensimmäinenkin. Ei ois käynyt muuten pienessä mielessä. Minnes meidän kosanteripulloa? Meillä on kyllä oikeesti perjantai pilalla, jos tuolla se on. Jos kosanteri puuttuu. No niin, jumalauta! Nyt se on vesillä! Nyt se on vesillä, nyt roju kyyttihin. No niin. Sitten se ja... Tosta kaljakoppa. Vittu kun se menee tuonne jonkin... Mihin se on toi vene menossa? Hetkinen. Ei potski venaa! Tää on oikein perussuomalainen
Niin vähän niinku semmonen mökkiviikon loppu. Kesäisen. Lopullakin! Että lähti. Kirkonkylälle haastaa riitaa. Teimon kauppaa. Meidän pitää... No niin, siellä se... Mä en tiedä kyllä millä vitulla mä haen tuon jäsen tuolta pois. Marjatta, Me ei muuten haluatte laittaa sitä saunaa päälle. Mä kyllä epäilen, että me ei varmaan saunaa asti päästä tänään. Nyt on kusi hätäkin vielä. No. Pitäisikään mä sitten hoitaa se kusi hätä pois. Päiväjärjestyksestä. Ja ottaa siitä driving mode niinku pois päältä. Ei, hei, sitä ei muuten saa pois päältä, mutta tuttu kustaan sitten. Se ei, ei, katso! Kyllä siis, se onnistuu! Me voidaan kusta peneestä pihalle! Vittu, tää on kyllä niin vittu sekasin tää äijä nyt, että... Tästä tulee niinku itekin ihan humalaa, kun katsoo, että... Menisikö sinne edes metriin sinne? Saisin tosta vielä pisun juotua. Näillä pääsee tai... Hetki, minä mun kossupulloa. Ei vittu, nykkös on pudonnut. Voi vittula väki, mä se arvasin, että se pullo vittu putuaa, kun se oli tossa penkillä. Eikö se oo tossa penkin allakaan? Ei se siinä oo. Ei pullo tuu takasi. Ei oo pulloa enää. Hei, mä en saa muuten enää juotua kaljaa. Toi tähtäin ja toi kori, ne ei vaan niinku täsmää enää millään lailla. Oho, siinä. Ei, toi kori menee jotain, se elää. Yy, sieltä ei lähtee. Vittu paskakoppaa. Mutta minne se kauppa on? Case solved! Saavutus avattu. Mahtava. Mä epäilen, että me ei varmaan tarvitta yhtään kaljaa enempää. Jos nyt sitten mä osuttaisin tuohon ripahankaan. Kappaski, en... Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan. No kuule, morjesta Teimo! Onko sulla täällä jotain hyvää? En mä mitään mehukattia tullut tänne syömään. Ostetaan sipsipussi, ei. Mitä? Miksi tää on niin vaikeeta? Mä oon nyt täällä konttaan täällä lattialla. No niin, nyt on... Jos mä nyt laskisin tän kaljaloontani tähän ja... jos mä tästä vähän joisin nyt. Vittu, mä otan lootani ja menen tuonne pihalle. Pihalle kun juomaan. Ei oo hieno pelikone teillä täällä kaupas. No niin, saat ihan me kaljaa. Tää mun äijä, mä en oikein tiedä onko se kyykys vai seisooko se vai mitä se niinku tekee. Nyt se vissiin seisoo. Finish wedding! Saavutus avattu. Ruveeko tää olemaan niinku oikeesti siinä lajissa, että... Oi jumalauta. Paitsi se vessas pitää muuten käydä, täällä on urinet aika korkealla. Oliko se tämä se vessa? Jos... No tuossahan se pytty onkin. No niin, no, ei se nyt näin vaikeeta ole. Hän nyt roiskuttele siitä sinne pieneen luukkuun nyt vaan, ei. Just tolla lailla. No niin. Ai se ei loppunutkaan vielä. Ei se varmaan mitään haittaa. Tää toi keissi tosta saada joukkoon. Mutta kyllä mä tossa mietin, että varmaan sillä raktorilla saadaan se haisu sieltä järvestä pois, jos... Mut sitä mä en tiedä, että kuka tulee hakemaan meidän radion. Okei.
Miinäs vitus nyt ollaan? Me ollaan laiturilla. Kustaa veteen niinku ekaluokkalaiset. Päästäiskään me tällä täältä niinku pois. Täällä on kyllä aika pahanoloinen kohmelo kaverilla. Jos niinku totta puhutaan. Ei, minä se on. No niin, otetaan tästä vähän tasottavaa, niin se lähtee siitä sitten. Mut ei mitään! Me ollaan nyt perjantain jakso purkitettu ja kiitos, että katsoit videon. Muista tilata kanava, lisää jaksoja tulee. Ainakin nyt on tullut joka päivä viikosta, mutta ainakin nyt kaksi kolme jaksoa viikosta rupeaa tulemaan. Mutta ei mitään näihin tärinöihin. Tenho kiittää, kuittaa, morjesta.